Heippa! Tänään mä ajattelin puhua mun yhdestä lempparituotteesta Avonilla, eli tää Annual Clinical-sarjan Hydra Recovery Yönaamio. Ja mä itse käytän tätä niin kuin pari kertaa viikossa, riippuu vähän, että tosiaan kuuntelen vähän ihon tarpeita. Ja tää oli mun viime vuoden top 10 suosikeissakin, että on tosiaan niin kuin lähellä sydäntä tämä kama. Ja musta tuntuu, että kun mulla oli tähän jo tullut sellaiset niin kuin pystyrypyt ja sitten täällä oli myöskin vähän sellaisia harakavarpaita. Ja jossain vaiheessa silloin vielä ehkä 5 vuotta sitten, kun mä poltin tupakkaa, niin silloin tuli tähän niin kuin tää ylähuulen, tää yläpuoli alkoi tuntua sellaiselta niin kuin kynnöspellolta, että siinä alkoi olla sellaista niin kuin muhkuraa. Niin musta tuntuu, että tämä on nyt kyllä auttanut, että ei ole sitten enää niitä näkyviä juonteita. Ja mä oon 37 ja mä oon käyttänyt tätä nyt ainakin ehkä vuoden verran, ehkä kauemmankin. Mä en muista oikein, koska tää tuli, mutta mulla on nytkin tätä, mä katsoin äsken, niin 2 purkkia varastossa, että tätä on niin kuin aina vaan pakko olla. Ja mulla on nyt tästä teille oikein niin kuin tieteellistäkin aineistoa täällä, että miksi tämä on niin hyvä ja kuinka se toimii. Ja no ensinnäkin tietysti uni on kaikista tärkein asia niin kuin hyvän ihon kannalta, että sitten voi käyttää näitä apuvälineitä siinä sivussa. Ja tosiaan kauneusuni ei ole mikään perätön kansanlegenda, että uni on niin kuin todella tärkeää. Ja samoin sitten tietysti se, mitä sä syöt ja paljonko vettä juot ja kaikki nämä vaikuttaa ihon kuntoon. Mutta kuitenkin sitten päivän mittaan iho altistuu niin kuin UV-säteille ja muille saasteille ja ympäristötekijöille. Ja nämä häiriötekijät saattaa sitten aiheuttaa pigmenttiläiskiä ja myöskin sitten iho kuivuu ja ryppyyntyy. Ja mulla on ainakin ollut itsellä, että kesällä mulla tulee varsinkin, niin mulla tulee aina niin kuin samaan kohtaan, mulla tulee tänne sellaisia pigmenttiläiskejä ja sitten samoin tähän niin kuin silmän alle, niin tuo Avonin Annual-sarja on kyllä niihin auttanut, että häivyttää ne sitten aina pois, kun vaan muistaa ahkerasti käyttää. Ja tosiaan sitten tähän tuotteeseen, eli aina kun mä sanon, että tää sisältää hyaluronihappoa, niin nyt tulee siitäkin sitten vähän lisätietoa, mutta tässä on myöskin sitten CEA-voidepalloja. Ne näkyykin tuolla ihan, on tuollaisia pieniä hippuspallukoita. Ja ne sitten aukeaa, kun hieroo iholle, niin se vielä tehostaa sitten sitä imeytymistä. Ja sitten siinä on myöskin glyseriinia ja ureaa, joka ei ole siis mitään, siellä ei laboratoriossa seisota lehmän pissiä keräten pöttiin, vaan se on ihan teollisesti tuotettua, että se on huomattu sitten, että se on niin kuin superkosteuttava aine, niin sitä pystytään sitten tosiaan ihan teollisesti tuottamaan, että ei laiteta kenenkään oikeaa pissiä tuonne. Ja näitä tuotteita käytetään sitten lääkevoiteissa ja sitten tosiaan kosmetologitasoisissa tuotteissa myöskin. Ja sitten siitä hyaluronihaposta, mikä on mun mielestä, mä muistan sen aina sanoa, että sitä niin kuin on jo ihmiskehossa ja sitten se vaan väsähtää sen tuotanto, oliko se 30 jälkeen, 3-40 siinä. Ja mä oon tosiaan jo lähempänä 40, että mä niin kuin oikeasti tarvitsen tätä tuotetta. Ja hyaluronihappo tosiaan pitää sitten sitä kosteutta ihmiskehossa ja sitten myöskin jakaa sitä. Ja tämä happo hoitaa hommat kuin pesusieni, se nappaa vettä ja sitten tosiaan pitää solut nesteytettynä ja sitten iho näyttää nuoremmalta. Ja hyaluronihappoa annetaan myöskin sitten ihan ruiskeina ihoon, mutta itse neulakammoisena niin se on mulle ihan no, mä en varmaan niin kuin pystyisi pistelemään itseäni, plus että tää on paljon niin kuin kivempi ihan levitellä tähän iholle, kun mennä sitten piikkeihin, että
mun mielestä se on, tää on niin kuin paljon, paljon, paljon helpompi tapa lähestyä tätä ryppyongelmaa. Ja jos on oikein, oikein kuiva iho, niin tätä suositellaan laitettavaksi niin, että ensi illalla laittaa yhden kerroksen ja sitten ennen kuin menee nukkumaan, niin laittaa vielä toisen kerroksen, jos tuntuu siltä, että sitä vielä imeytyisi ihoon, että sitä on sitten yöllä ihan, ihan riittävästi. Mä itse laitan tätä illalla ja sitten ei, mun ei tarvi enää, koska mulla on normaali iho, niin mä en sitten enää lisäile, että tää ehtii siinä illan mittaan hyvin imeytyä ja sitten vaikuttaa koko yön siellä kasvoissa. Ja tosiaan normaalia rasvaihoiselle suositellaan ihan muutaman kerran viikossa, niin kuin mäkin käytän pari kertaa viikossa. Ja kuitenkin vaikka on rasvainen iho, niin se ei tarkoita, että se on kosteutettu iho, että rasvainenkin iho tarvitsee kosteutta. Että se rasva ja kosteus on sitten eri juttu, että kannattaa kuitenkin käyttää tosiaan se pari kertaa viikossa. Ja mitä tämä hupi sitten maksaa? Tätä saa joskus, tätä on saanut ehkä 9 eurolla. Ja normaali hinta mä en muista, mutta tämä on aika usein hyvässäkin tarjouksessa. Olisiko joskus ollut jopa 6 euroa, mutta et silloin mä aina kerään niitä sitten jemmaan varastoon, että mulla on tätä sitten aina. Ja äitillekin pitää olla varakappale heti saatavilla. Ja nyt sitten on tällainen, että jos ottaa ne omat tilaajatunnukset ja niin kun alkaa tilailemaan Avonilta, niin sitten täällä olisi tämä, että tämän tuotteen saisi sitten 10 sentillä. Se on tuossa. Ja siihen vaaditaan sitten, täällä lukee, että tee yli 50 euron ylittävä tilaus ensimmäisessä kampanjassa ja sitten saa 10 sentillä. Täällä on nämä tilausnumerot ja ne kannattaa sitten liittää mukaan siihen tilaukseen, että saa sitten se tuotteen. Ja tässä on myöskin valita, että täällä on nyt tämä uutuus Dreams parfyymikin. Sekin on 10 senttiä tai sitten voi ottaa tämän suosikkituotteeni 10 sentillä, jompikumpi. Molempia ei valitettavasti saa. Ja sitten täällä kun tulee seuraava kampanja, niin sitten saa tilata. Täällä on myöskin 2 eri tason settiä. Mä teen näistä vielä erikseen videota. Ja sitten täällä on vielä, jos tilaa 3. peräkkäisessä kampanjassa, niin täällä on näitä ihania luksemeikkiä. Ja niistä teen myöskin vielä videota. Että mä yritän ne saada tähän nyt aika pian tehtyä. Ja tää oli voimassa 23.3. saakka. Ja tosiaan ne pitää olla niin kuin peräkkäiset 3 kampanjaa, että saa sitten nämä kaikki tuotteet 10 senttiä per setti tai kappale. Ja tosiaan yksi tuote tai setti per kampanja. Ja tilausnumerot pitää muistaa laittaa tästä mukaan. Ja kaikki pitää olla sitten vielä niin kuin samassa tilauksessa, eli yksi sellainen 50 euron ensitilaus, niin sitten saa tämän. Että jos tilaa ensin 30 ja sitten 20, niistähän tulisi 50, mutta ne pitää olla niin kuin samassa heti siinä ekassa tilauksessa. Ja voin kertoa, 50 euroa ei ole hankala saada täyteen näitä ihania Avonin tuotteita. Ja tosiaan 10 senttiä tällaisista tuotteista, niin ei ole kovin paha hinta. Ja kuinka tähän sitten pääsee mukaan, niin voi laittaa mulle sähköpostia avonpirita@gmail.fi ja sitten kirjoittaa vaan siihen, että haluaisin tilata Avonilta, kuinka se onnistuu. Tai sitten jos ei halua mun niin kuin ryhmään, mun tiimiini tulla, niin sitten voi mennä Avonin sivustolle avon.fi. Ja sieltä sitten joku toinen tiiminvetäjä ottaa sinun yhteyttä ja pääset sitten hänen tiimiinsä. Ja vaikka tähän lähtee mukaan ja saa ne tilaajatunnukset sitten Avonilta, niin se ei tarkoita sitä, että sitten on niin kuin pakko tilata, vaan se ei vielä velvoita mihinkään. Ja Avonilla on muutenkin hyvin rentoa tämä toiminta, että saa tilata jos haluaa vaikka sen 1 huulipunan tai sitten tehdä 50 euron tilaus, josta saa sitten myöskin vielä konsulttialennuksia, eli maksettavaa ei jää niin paljon. Ja sitten saa vielä 10 sentillä näitä lahjuksia.
Ja toivottavasti piditte videosta ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!